Annelle. Kiitos ansiokkaasta puheenvuorosta. Me ollaan tosiaan yhdessä tätä väestökyselyä vedetty tässä ja nyt päästään sitten analysoimaan tuloksia tarkemmin. Mun tehtävänä on nyt oikeastaan tehdä tämmöinen pieniä välähdyksiä THL muihin väestötutkimuksiin, joissa on kysytty rahapelaamisesta. Ja tuolla on toi. Meillä on sekä nuorista että aikuisväestössä väestötutkimuksia, joihin on saatu mukaan rahapelikysymyksiä. Ja mä aion esitellä nämä sillä lyhyesti ja ytimekkäästi läpi tässä esityksessäni. Sen verran haluan korostaa tässä vaiheessa, että mikään näistä tiedonkeruista on, mikään ei ole sellainen, mikä olisi rahoitettu täältä arpajaislain pykälä 52 pohjalta, vaan nämä on osa THL:n omia laajempia tutkimuksia, joihin meidän rahapelitutkijat on saaneet niin sanotusti lobattua näitä rahapelikysymyksiä. Ja koska nämä on tämmöisiä laajoja tutkimuksia, joissa kysytään paljon muutakin, niin näissä usein rahapelaamista on voitu kysyä vain yhdellä tai muutamalla kysymyksellä, joissakin vuosina hiukan laajemmin. Ja aloitetaan tuosta ESPADista, eurooppalainen koululaistutkimus nuorten päihteiden käytöstä vuonna 2015 36 maassa toteutettu. Tämä on tehty vuodesta 1995 lähtien ja 4 vuoden välein Suomi on ollut mukana alusta alkaen. Ja raha-automaattipelaamisen yleisyydestä on kysytty säännöllisesti, johdonmukaisesti alusta alkaen, mutta vasta nyt 2015 kyselyssä saatiin sitten kysymykset ESPADiin myös ihan nuorten rahapelaamisen yleisyydestä ja rahapelitiheydestä. Ja tämä ESPADhan kohdistuu 15-16-vuotiaisiin ysiluokkalaisiin. Ja tuorein raportti on julkaistu alkuvuodesta. Ja ESPADin mukaan, viimeisimmän tuoreimman tulosten mukaan, noin joka viides 15-16-vuotias ilmoitti pelanneensa rahapelejä viimeksi kuluneen vuoden aikana. Pojat selvästi tyttöjä enemmän. Rahapelitiheyttä tarkasteltaessa voidaan todeta, että tytöt ei tällä hetkellä oikeastaan lainkaan viikoittain pelaa, vaan tämä pelaaminen on enemmänkin tämmöistä satunnaista. Ja poikia viikoittain pelanneista löytyy jonkin verran. 2015 on julkaistu ESPADin pohjalta myös artikkeli Yhteiskuntapolitiikka-lehdessä nuorten rauha-automaattipelaamisen yleisyyden muutoksista ja kehityksestä. Ja sieltä ehkä poimintona tällainen tuloksista, että nyt me voidaan nähdä, että pelaamattomuus, raha-automaateilla pelaamattomuus on lisääntynyt aika tasaisesti vuodesta 1995 lähtien tuonne vuoteen 2011. Ja tämä 2011 aineisto kuitenkin kerättiin ennen tämän uuden ikärajan voimaantulo. Raha-automaattien osaltahan tämä ikäraja tuli voimaan 1.7.2011. Ja 2015 tuloksia, joita tässä kuviossa ei nyt näy, niin sama trendi jatkuu. Ja lisäksi vähintään viikoittain raha-automaattipelejä pelaavien poikien osuus putos lähes puolesta vuoden 2011 luvusta alle kymmenekseen vuonna 2015. Sitten monille tuttu kouluterveyskysely valtakunnallinen. Tässä rahapelaamista koskeva kysymys on ollut mukana vuodesta 2010-2011 lähtien. Nämä tulokset on varmasti osalle ainakin tuttuja, jos ESPADin tutkimuksen tulokset olisivat sitten osalle vähemmän tuttuja. Mutta tämä kuvio on usein esitetty ja itsekin olen sitä aikaisemmin esityksissäni käyttänyt. Ja tässä nähdään viikoittain rahapelejä pelanneiden osuudet oppilaitostyypin mukaan tarkasteltuna. Ja tuon ikärajan voimaantulon jälkeen 2010-2011 niin aika voimakas lasku rahapelejä pelanneiden osuuksissa vuoteen 2013. Mutta sitten 2013-2015 välillä
on tämmöistä niin kuin tasaantumista tapahtunut. Rahapelaamisen yleisyydessä on näitä oppilaitostyypin mukaisia eroja, ja ehkä niin kuin huolestuttavinta näissä tuloksissa voi olla ajatella olevan se, että me tiedetään, että nämä koulutusväylien mukaiset erot, niin niiden voidaan ennakoida jatkuvan myös näiden nuorten aikuistuttua. Ja tässä vielä sitten sukupuolen mukaan tarkasteltuna nämä samat tulokset. Pojat siellä ja erityisesti ammattioppilaitoksissa pelaavat pojat korkealla. No sitten meillä on tämmöinen alueellinen terveyden ja hyvinvoinnin tutkimus kuin ATH. ATH tuottaa kunnallista, alueellista, väestöryhmittäistä, kokemuksellista tietoa terveydestä, hyvinvoinnista ja palveluiden tarpeesta. ATH on toteutettu jatkuvana tutkimuksena vuodesta 2010 alkaen. Siellä valitettavasti on vain yksi rahapelikysymys, joka koskettaa tätä subjektiivisesti koettua rahapeliongelmaa. Tuoreimmat tulokset osoittaa, että rahapelaamisen ongelmaksi vähintään joskus 12 viime kuukauden aikana kokeneita oli tässä tuoreimmassa aineistossa noin 6%. Maakuntakohtaiset erot oli aika isoja, ja näitä eroja esiintyi siten, että koettu rahapeliongelma oli korkein tuolla Pohjois-Savo, Pohjois-Pohjanmaa, Lappi ja sitten matalin puolestaan Keski-Pohjanmaalla. Sitten meillä on tämmöinen aikuisväestön terveyskäyttäytymistutkimus, jota nyt valitettavasti ei enää ole jatkettu, mutta siinä vuonna 2008 oli rahapelikysymyksiä vähän laajemminkin. Ja siitä on julkaistu raportti, jossa on käsitelty ja raportoitu tulokset näistä rahapelikysymyksistä. Ja AVTK-tutkimuksen mukaan niin siellä rahapelaamisesta koitui haittoja noin kaiken kaikkiaan 2% vastaajista, joka oli sitten työikäisten määrään suhteutettuna noin 70 000 henkilöä. Ja tämä oli siis vuonna 2008 tehty tutkimus. Kiinnostavinta tässä oli tämä sosioekonomisen aseman mukainen vertailu, jossa eläkeläiset raportoi haittoja muita ryhmiä yleisemmin. AVTK:sta on tämän raportin lisäksi julkaistu myös erillisiä tutkimuksia. Tässä ihan vaan esitän muutamia erilaisilla kirjoittajakokoonpanoilla, ja näissä kirjoittajakokoonpanoissa on aina meidän pelitiimin jäseniä mukana. Sitten viimeisenä juomatapatutkimus. Joku voi ihmetellä, miten tämä nyt liittyy pelaamiseen, mutta siellä juomatapatutkimus on 8 vuoden välein THL:ssä toteutettu tutkimus. Edellinen oli vuonna 2008, ja nyt seuraava julkaistaan tai kerätään käsittääkseni syksyllä 2016. Ja vuonna 2008 aika laaja osio rahapelikysymyksiä oli sisällytetty tähän juomatapatutkimukseen. Ja siitä on julkaistu tällaisessa Suomi juo -teoksessa artikkeli. Hakkarainen, Järvinen, Tassopoulussa ja Leena Metso ovat tutkineet humalahakuisen juomisen, huumeiden käytön ja ongelmapelaamisen välisiä päällekkäisyyksiä. Ja heidän tutkimuksensa perusteella noin 4-5% vastaajista koki rahapelihaittoja. Ja tässä oli käytetty tätä BGSI-mittaria, josta jo aikaisemminkin on täällä ollut mainintoja. Puhalteleks mä tähän jotenkin, kun tää aina vähän... Tämä on rankka duuni, kyllä. No niin, sitten hei, vielä vedetään yhteen näiden edellä esitettyjen poimintojen jälkeen, että no miltä se rahapelaaminen nyt näiden THL muiden väestötutkimusten valossa näyttää, mitä me voidaan siitä sanoa. No, nuorten osalta viimeaikainen kehitys on ollut myönteistä, ja nuorten rahapelaaminen on vähentynyt.
Ja tämä on niin kuin luotettava johtopäätös ja konkluusioni, koska näin moni eri tutkimus näyttää samaa trendiä. Mutta se, mitä me voidaan edelleen havaita sieltä, että nämä rahapelaamisen sukupuolierot ovat yllättävän suuria. Ja ne on myös säilyneet yli ajan. Ja myös koulutusväylien mukaiset erot vaikuttaa nyt aika pysyviltä. Ja yleisesti voin sanoa, että nämä tutkimukset nuorten osalta on aika lailla keskittynyt tämän rahapelaamisen yleisyyden kuvaamiseen. Hyvä. Ja sitten aikuisväestön osalta, täällä on korostunut tutkimuksissa tämä rahapelihaittaviitekehys, mutta ennemminkin sieltä ongelmapelaamisen näkökulmasta. Mä uskallan tässä kysyäkin, että objektivoiko tämä rahapelihaittaviitekehys meitä liikaa? Nojaako se liiaksi indikaattoreihin ja mittareihin tällä hetkellä? Me tiedetään kuitenkin, että haittailmiöiden kirjo on tosi laaja ja voisi olla tarvetta semmoiseen laajemmalle analysoinnille, analysoivaa tutkimusta, ehkä kvalitatiivistakin tutkimusta näistä. Tutkimuksissa on tähän asti korostunut riskitekijöiden tarkastelu ja on tarkasteltu myös väestöryhmien välisiä alueellisia sukupuolia ja sosioekonomisia eroja. No niin, tämä oli aikamoinen juoksu, mutta minä kiitän. Hyvä, sait hitusen vedettyä meidän aikataulua yhteen. Otan silti riskin, eli onko jollain kommentoitavaa näihin kahteen esitykseen? Aika paljon on puhuttu tästä meidän väestötutkimuksesta, ja kuten huomaatte, niin tiedot täydentyvät lukuisilla muillakin tutkimuksilla. Kukaan ei uskalla sanoa mitään, kun aikataulu on kiireinen. Antti, ole hyvä. Käytäisiin Susannan mikrofonia. Olta tässä kysynyt. Mä mietin tuota ATH:n korkeata tulosta, eli siinähän lähes 7% suomalaisista ilmoittaa tällaiseen omaan kokemukseen perustuvaan arvioon, että on kokenut rahapelaamisen ongelmaksi. Ja ATH-aineisto on äärimmäisen laaja ja siinä mielessä sitä voi pitää luotettavana. SOXin sisällä, eli tässä THL toteuttamassa väestökysymyksessä, on lähes samanlainen kysymys sisällä, ja siinä vain muutama prosentti vastaa, että kokee rahapelaamisen itselleen ongelmaksi. Et osaatteko selittää, mistä tämä ero johtuu, kumpi on luotettavampaa aineistoa, eli saattaako meillä rahapeliongelmat olla oikeasti tuon ATH:n osoittamalla suunnalla, eli lähes 7% väestöstä olisi sitten ongelmapelaajia. No niin, kumpi vastaa? Anne voi vastata varmaan SOXin osalta tästä, mutta mä voisin olla vähän samoilla linjoilla tuossa, mutta Annella on siellä mikrofoni. No itse asiassa kertaat sä vielä sen ATH-kysymysmuodon. Se oli se, onko se täysin identtinen sen? Onko teistä 12 viime kuukauden aikana tuntunut siltä, että rahapelaaminen on teille ongelma? Ei ole täysin identtinen. Ei joo, nyt ihan. Joo. Toi. Mä en osaa sanoa sitä, että mistä se johtuu, mutta että kaiken kaikkiaankin mun mielestä niin kuin näihin vastauksiin pitäisi jotenkin suhtautua sillä lailla, että ne on niin kuin suuntaa antavia ja ne antaa niin kuin jonkinlaisen haitarin siitä, että mitä näitä ongelmia esiintyy. Ja käytännössä tiedetään myöskin, että ihmiset hyvin pitkälti niin kuin vaihtelee ikään kuin, jos ajatellaan tätä jatkumona, niin siinä jatkumolla eri vakavuusasteeltaan ja se, että onko siinä esimerkiksi ollut joku tilannetekijä, joka selittää sitä, että tässä toisessa tutkimuksessa se on korkeampi. Esimerkiksi ajankohta, milloin aineisto on kerätty. Et esimerkiksi vuoden aika, tiedetään, mä olen peliyhtiöiden esityksissä joskus kuullut, että on tietyt piikit, milloin ihmiset pelaa enemmän. Että voisiko olla joku tämmöinen ympäristötekijäkin, mikä vaikuttaa sit siihen, että tietyllä hetkellä on esiintynyt tällaista aktiivipelaamista. Niitä tekijöitä voi olla useita, mitkä vaikuttaa. Mutta se, että kumpi on niinku luotettavampi, niin että tyypillisesti tämmöinen kysely, jossa on niinku laaja aihe, niin ajatellaan, että sellainen antaa niinku rehellisemmän kuvan, koska tutkimuksen niinku esittäminen rahapelitutkimuksena tietyllä lailla valikoi henkilöitä, jotka on kiinnostuneita rahapelaamisesta, mikä taas toisaalta puoltaisi sitä, että siinä pitäisi olla enemmän. Että haastava kysymys. En osaa antaa mitään yksiselitteistä vastausta. Se oli hyvä suuntaan antava vastaus. Yhtä kaikki,
näyttää olevan koko joukko niitä suomalaisia, jotka kokevat rahapeleihin olevan itselleen jonkun sortin ongelma tai olleen edellisen vuoden aikana. Seuraavaksi mä kutsun tänne estraadille projektipäällikkö Helena Heinosen.